Suuron Maija, tämä on selviytymistarina, rakkaustarina, nuoren naisen kasvutarina. Ja siinä on koko elämä, yhden ihmisen elämä, kaikkinensa. Ja siihen mahtuu onnenhetkiä, siihen mahtuu paljon koettelemuksia, selviytymistä ja rakkautta ja iloa. Ja mä luulisin, että tässä meidän tulkinnassa tavoite on, että otetaan kaikki irti nuoruudesta ja toivosta ja siitä, että rakkaus kantaa eteenpäin. Ja musiikilla ja tanssilla on tässä hyvin suuri osuus. Ja Matti Puurtisen musiikki on hyvin melodista, hyvin kaunista, hyvin moni-ilmeistä, johon Antti Vauramo on sitten tehnyt uudet sovitukset. Ja paljon liikettä, paljon laulua, joka seuraa Maijan elämää, Maijan mielenliikkeitä ja Maijan elämänvaiheita. Että musiikki ei ole missään nimessä mikään irrallinen osa, vaan se on hyvin orgaaninen osa tätä koko teosta. Ja tämä on erityisen hieno tehdä isolle, näinkin isolle näyttämölle kuin Lahden kaupungin teatterin Juhani näyttämö, että sinne saadaan sitä luontoa ja avaruutta ja meren julmuutta ja ihmistä luonnon armoilla.